Laita nyt tälle videolle tykkäys ja tilaa mun kanavan ilmoituksilla, jos sä tykkäät viikonlopusta tai Minecraftista. No niin, eli moro vaan kaikille, se on Höge täällä. Hyvää alkavaa viikonloppua kaikille teille. Tänään videon aiheena olisi tosiaan 7 asiaa, joita kaikki Minecraft-pelaajat rakastaa. Minecraft on semmonen peli, missä voi tehdä todella paljon erilaisia asioita. Esimerkiksi rakentaa isoja beissejä, mainita timantteja, tappaa bosseja, pelata kavereiden kanssa tai muuten vaan hengata servereillä tai vaikka yksin pelissä. Ja niin kuin aina yleensäkin kaikissa muissakin peleissä, niin myös Minecraftissa on semmosia asioita, joita kaikki pelaajat rakastaa, mutta myös semmosia asioita, mitä kaikki pelaat myös vihaa. Mutta tässä videossa mä tuun tosiaan käymään läpi 7 semmoista asiaa, mitä kaikki tai ainakin suurin osa Minecraftin pelaajista rakastaa niinku yli kaiken. Ja nämä 7 asiaa on ehkä isompia syitä, minkä takia todella moni pelaaja tykkää Minecraftista ja palaa tähän peliin aina uudelleen ja uudelleen. Ja kattokaa ihmeessä tämän videon loppuun asti, koska mä oon aika varma, että todella moni teistä tulee samaistumaan noihin viimeisiin asioihin tai pointteihin, joita mä käyn läpi tällä videolla. Eli kattokaa ihmeessä videon loppuun asti ja kertokaa mulle selkeä kommenteissa, että minkälaisia Minecraft-pelaajia te oikein ootte. Ja mistä asioista tykkäätte eniten, mitä te vihaatte tässä pelissä eniten? Laittakaa kommentteja, kun te olette katsoneet tämän videon loppuun asti. Ja mulla on ollut koko tämän viikon ajan semmonen juttu käynnissä, että aina kun mun video saa 2000 tykkäystä, niin mä uppaan seuraavan päivänä heti uuden videon teille. Elikkä jos tää video saa taas kerran 2000 tykkäystä täyteen, niin mä uppaan teille taas kerran huomenna, eli lauantaina täysin uuden Minecraft-videon. Elikkä niin kauan kun te pistätte tykkäyksiä mun videoihin ja laitatte sen 2000 tykkäystä täyteen, niin mä uppaan teille ihan joka päivä uuden videon. Elikkä jos tänään tulee 2000 tykkäystä täyteen, huomenna tulee taas uusi video. Jos huomenna tulee 2000 tykkäystä täyteen, niin sunnuntaina tulee taas uusi video ja niin edespäin. Elikkä mitä enemmän tykkäyksiä mun videoihin tulee, niin sit aktiivisemmin mä voin tehdä teille videoita, ja se myös motivoi mua todella paljon tekemään teille videoita. Ja jos te ootte vielä uusia mun kanavalle, niin tervetuloa kaikille teille, toivottavasti teillä on ollut hyvä päivä tänään. Muistakaa laittaa mun kanava tilaukseen, laittakaa ilmoitukset päälle klikkaamalla sitä kelloa sen tilastampulla vieressä. Kun te laitatte sen kellon tai ilmoitukset päälle, että missä yhtäkään videota, koska joka päivä tulee vähintään yksi video multa. Mut tosiaan nyt lähdetään suoraan teitse videon pariin. Numero 7. Rakentelu kreativessa. Yleensä kun esimerkiksi mä ja varmasti moni teistä pelaa Minecraftia, niin me varmaan pelataan selviytymistä tai survivalia, mutta välillä on kans kiva ottaa niinku ihan rauhassa. Kuunnella vaikka jotain kivaa musiikkia, kuunnella vaikka jotain podcastia tai jotain muuta, ja vaan niinku rakentaa jotain hienoa taloa vaikka kreativessa. Ja kreativen rakentelu on myös todella kivaa ja niinku rauhoittavaa puuhaa, saa antaa mielikuvituksen vaan lentää, saa keksiä uusia rakennuksia, saa keksiä niinku uusia designeja ja paljon muuta. Kreative on todella kivaa ajanvietettä ainakin mun mielestä, ja joskus jos mä en katso kelloa, niin mun saattaa jopa vierähtää tunti tai jopa 20 tuntia siinä, vaan niinku pelaan kreativeä teidän taloja siellä. Se on mun mielestä aika hauskaa puuhaa ja siinä aika kuluu myös aika nopeasti. Kuinka moni teistä tykkää pelaa kreativeä vaikka kerran viikossa tai kerran päivässä? Laittakaa kommentti, jos tykkäätte kreativestä. Ja onks kukaan teistä ikinä tehnyt mitään hienoja taloja tai vaikka hienoja kaupunkia kreativessä? Jos ootte, niin laittakaa kommentti, koska mä kiinnostaisi tietää. Mä haluan lukea teidän kommentteja ja tietää, mitä kaikki hienoja juttuja te ootte tehnyt kreativessä. Ja jos teitä löytyy Instagrammiin, niin menkää seuraamaan Instagramissa nimellä db.hogstrom ja lähettäkää mulle kuvia kaikista hienoista rakennuksista ja hienoista paikoista, mitä te ootte tehnyt kreativessä. Jos te haluatte tutoriaaleita ja opetusvideoita tai niinku muuten vaan videoita siitä, kun mä rakennan niinku vaikka beissejä tai rakennan vaikka taloja tuolla kreativessä, niin laittakaa kommentteihin, minkälaisia kreativevideoita te haluaisitte, että mä teen teille. Mä voin ihan mielelläni tehdä niitä teille, jos te vaan haluatte. Numero 6. Luolien ja kaivosten tutkiminen. Tää on semmonen asia, mistä varmasti ihan jokainen Minecraft-pelaaja tykkää enemmän tai vähemmän, koska aina kun löytyy vaikka uusi luola, tai vaikka uusi Mineshaft tai joku semmonen Minecraftissa, niin se on aina aika jännittävä tunne ja alkaa miettiä, mitä kaikkea siistiä sieltä löytyy, niinku onko siellä vaikka timantteja, onko siellä paljon zombeja tai jotain muita monstereita, mitä kaikkea luuttia siellä on ja paljon muuta. Mä en tiedä teistä, mutta ainakin mun mielestä on aika jännittävä aina kun mä löydän uusia luoleja ja vaikka uusia Mineshafteja semmosia, koska ei ikinä voi tietää, mitä kaikkea niissä on sisällä. Niissä voi olla vaikka kymmeniä timantteja sisällä, tai sitten niissä ei ole yhtään mitään sisällä, sitä ei ikinä tiedä, niin kun menee tsekkaamaan vähän tarkemmin. Mut muistakaa se, että aina kun menee tutkailemaan tämmöisiä luolia tai Mineshafteja tai jotain muuta, niin kannattaa pitää mukana aika paljon soihtuja ja ruokaa, ettei vaan pääse loppumaan niinku yllättäen, koska jos sä oot jossain pimeässä luolassa tai pimeässä Minecraftissa tai jossain pimeässä muussa paikassa ja yhtäkkiä sun loppuu kokonaan ruoka ja soihdut, niin se oikeasti on mikään hirveän kiva asia. Se voi olla aika pelottavaa ja jos huono tuuri käy, niin sieltä ei voi löytää hirveän nopeasti pois. Eli kun te ootte menossa mainaamaan ja etsimään tämmöisiä luolia vaikka kaivoksia ja semmosia, niin muistakaa pitää vähintään 1 tai 2 takkiä soihtuja mukana. Ja jos mitenkään mahdollista, niin pitäkää myös mukana vähintään 1,5 takkiä tai vaikka 1 takkiä ruokaa, ettei se vaan pääse loppumaan ihan yllättäen, koska se ei oo kiva, jos se loppuu kesken. Mikä on teidän onnekkain tai paras löytö, minkä te ootte löytänyt vaikka jostain luolasta tai jostain kaivoksesta? Laittakaa kommentteihin. Paljon kultaa tai vaikka timantteja tai vaikka OP-omenoita tai jotain muuta. Laittakaa kommentteihin, mitä te olette löytänyt, jos te olette löytänyt. Numero 5. Kavereiden kanssa pelaaminen. Välillä on ihan hauskaa pelaa Minecraftia yksin, niinku vaan rauhoittua ja olla niinku vaan itsensäkään ja pelaa yksin ja silleen, mutta on myös todella viihdyttävää pelaa ainakin välillä kavereiden kanssa Minecraftia, varsinkin jos joku iso kaveriporukka tai kiva kaveriporukka, jos kaikki pelaa reilusti ja kaikki auttaa toisiaan. Kavereiden kanssa kun pelaa, niin kaikki sujuu paljon nopeammin. Voi tehdä nopeammin basein, voi löytää nopeammin timantteja, voi saada nopeammin resursseja, voi hakkaa nopeammin puuta ja paljon muuta. Se on myös hauskaa varsinkin silloin, kun se on hauskaa ja kiva kaveriporukka kasassa, jotka tykkää pelaa toisensa kanssa ja viihtyy toisensa kanssa niinku ihan hyvin. Hyvällä porukalla
paikalla, kun pelaa Minecraftia, niin voi helposti mennä vaikka tunti tai kaksi tai jopa kolmekin tuntia sinne, kun pelaa vaan niin kuin Minecraftia hyvällä porukalla, juttelee niitä näitä ja niin kuin vaan pelailee ja yrittää päästä pitämällä. Pelaatteko te teidän kavereiden kanssa Minecraftia useasti tai yleensä? Ja minkä kokonaan tai minkälainen teidän kaveriporukka, jotka pelaa Minecraftia? Laittakaa kommentteihin teidän kokemuksia. Pelaa yleensä mun parin kaverin kanssa plus mun parin sponsorin kanssa Minecraftia. Ja mulla on myös oma servo, missä mä pelaan niin kuin mun tilaajan ja semmoisten kanssa. Ja jos myös te haluaisitte tulla mun kanssa pelaamaan Minecraftia mun omalle servolle, niin laittakaa kommenttia. Mä voin ottaa teitä mukaan, jos te haluatte. Numero 4. Ison ja hienon talon tekeminen. Yksi isoimmista ja ehkä tärkeimmistä asioista tässä pelissä on se, että tässä voi rakentaa. Tässä voi rakentaa niinku ihan mitä vaan itse haluaa, jos vaan riittää mielikuvitus. Sä voit tehdä vaikka isoja beissejä, ison linnan, isoja kaupunkeja, hienoja taloja, moderneita taloja, vanhoja taloja. Sä voit rakentaa niinku periaatteessa ihan mitä sä itse vaan haluat, jos sulle riittää vaan mielikuvitusta. Eli periaatteessa Minecraftiin pätee tämmönen sanonta, että taivas on rajana. Eli jos sä oot todella luova persona ja sulla on hyvä mielikuvitus, niin sä voit tehdä todella paljon erilaisia hienojakin rakennuksia tässä pelissä aika helpostikin. Niin saattaa mennä aikaa, mutta jos sä oot semmonen luova pelaaja ja tykkää rakennella erilaisia taloja ja semmosia, niin se on oikeasti aika viihdyttävää puuhaa ainakin mun mielestä. Jos mä pelaan selviytymistilaa Minecraftissa, niin yleensä alussa mä teen semmosen pikkubeissin ja hitaasti mut varmasti vaan niinku suurentaa sitä beissiä, tekemään sen paremmista materiaaleista ja niin edespäin. Ja mun mielestä se on oikeasti aika hauskaa puuhaa, se on hyvää ajankulutusta, se on oikeasti aika viihdyttävää ja niin edespäin. Tykkäättekö te rakentaa isoja taloja tai vaikka isoja beissejä Minecraftissa? Laittakaa kommentti, jos tykkäätte. Ja mikä on teidän isoin tai hienoin rakennus, minkä te olette ikinä tehnyt Minecraftissa? Laittakaa kommentti. Numero 3. Survivalin läpi pelu. Mä oon aivan varma siitä, että jokainen meistä, joka pelaa Minecraftia, on pelannut Minecraftia. Niin on ainakin päässyt johonkin pisteeseen tuossa survivalissa, eli niinku selviytymistilassa. Mutta kuinka moni teistä on oikeasti vetänyt kokonaan läpi ton selviytymistilan? Mä en oo ainakaan ihan kokonaan vielä, mutta mä oon aika lähellä, koska mä oon niinku tappanut tähän mennessä Ender Dragonin. Mutta mut puuttuu vielä toi Witheri, joka on tosiaan toi toinen bossi. Mut yksi parhaimmista tunteista tässä pelissä on se, kun on pitkän työn ja niinku pitkän ajan käytön jälkeen ja vihdoinkin voittanut tämän pelin, kun läpässyt tämän pelin kokonaan. Oli se sitten normaali selviytymisessä tai vaikka hardcore selviytymisessä. Ja se on oikeasti aina todella mahtava fiilis, vaikka vielä mä en oo päässyt sitä edes kokemaan. Kuinka moni teistä on läpässyt tämän pelin kokonaan? Olkaa rehellisiä, laittakaa kommentti, jos te olette oikeesti läpäisit tämän pelin ihan kokonaan. Oliko se teidän mielestä vaikeeta, kestikö se teidän mielestä kauan, ja mikä oli vaikein asia tämän pelin voittamisessa ja läpäisemisessä? Numero 2. Minecraft-videoiden katselu. Tää on semmonen asia, mistä varmasti melkein kaikki pelaajat tykkää Minecraftissa tai rakastaa jopa Minecraftissa. Ja tälläkin hetkellä te olette katsomassa Minecraft-videoa, joka on oikeesti aika hauska sattuma. Mut joo, Minecraft on todella hauska peli, mutta aina ei vaan niinku ite jaksa pelata tai ei vaan pysty pelata itse. Ja silloin on hauskaa katsoa, kun muut pelaa tai muut vaikka toilailee tai vaikka voittaa Minecraftissa ja niin edespäin. Se on aika hauskaa puuhaa, ainakin mun mielestä. Vaikka mä itsekin niinku teen YouTube-videoita, ja mä myös tykkään välillä katsoa niinku muiden videoita. Se on aika hauskaa puuhaa, niinku hauskaa nähdä, minkälaisia videoita muut tekee. Ja mä tosiaan aikaisemmin tällä viikolla tein teille videon jo, että mitkä on mun 5 lempparitubettaja Suomessa, jotka tekee Minecraft-videoita. Jos te ette ole vielä nähnyt sitä videoa, niin kannattaa ihmisen mennä katsomaan se, koska mun lempari Minecraft-tubettaja, eli Lakko, kommentoi itse siihen videoon, joka oikeasti on mahtavaa mun mielestä. Kuinka moni teistä katsoo Lakon videoita? Ja onko ne teistä hyviä vai ei? Laittakaa kommentti. Ja jos te tykkäätte Lakon Minecraft-videoista, niin laittakaa nyt tälle videolle tykkäys ja kommentoikaa kommentteihin Lakko. Ja tähän väliin mä voisin näyttää teille pari hauskaa klippiä Lakon aikaisemmista Minecraft-videoista. Joku päivä me saadaan se. Mitä? Lisää timanttia? Eihän tää ole mahdollista. What? Okei, okay, give me that. Kiitos. Kiitos. Täältä ei löydykään vähän tätä timanttia. Täältä löytyy ihan... I don't get it! Mistä tätä timanttia tulee? Mistä? Mitä helvet... Okei. Okay. Otetaan sitä sitten. Nyt ei löytynyt... This is very epic. Tää on teille kaikille possuille, teille kaikille pipsoille. Tää on oikeesti vähän creepy. Nää silmät. Joo, ei. Holy s***. Miksei se... Ei se näytä yhtään pipsalta. Mä tarvin lisää bambua tänne. Mun on käytävä laittaa bambuakin kasvamaan. Numero 1. Timantit. No niin, sieltä se nyt tuli vihdoinkin. Numero 1, eli timantit. Totta se vaan niinku on, että timantit on niinku tän pelin yksi parhaimmista asioista, eli jopa paras asia. Ja aina kun niitä löytää, niin se on oikeasti vaan niinku mahtava tunne, koska niinku pitkän kaivamisen jälkeen, niinku pitkän mainamisen jälkeen, sä vihdoinkin löydät niitä, niin se on oikeasti vaan mahtava tunne, ainakin mun mielestä. Ja timantit on niinku semmonen asia, mikä on ollut tässä pelissä todella kauan, ja ne on semmosia asioita, mitä todella moni pelaaja haluaa löytää, ja moni pelaaja löytääkin niitä. Ja kun niitä löytää ekaa kertaa, niin voi olla ylpeä itsestään. Tähän väliin kaikille teille pikkuinen tietovisa plus kysymys. Okei, tää tietovisa ekana. Mikä on maksimimäärä timantteja, mitä voisi päivänä semmoseen yhteen esiintymään? Laittakaa kommentteihin teidän vastaus tähän kysymykseen tai tietovisaan.
kerrotaan. Ja jos te vastaatte oikein tähän kysymykseen, mä laitan sydämen teidän kommentilla. Ja nyt seuraavaksi kysymys teille kaikille. Mikä on iso määrä timantteja, minkä te olette onnistunut löytämään yhdellä mainauskierroksella tai yhdellä kaivoskierroksella? Mun oma henkilökohtainen ennätysmäärä on ehkä 20 tai 30 timanttia, mutta mikä on teidän ennätys? Laittakaa kommentteihin teidän vastauksia. Ja tosiaan, tää video alkaa nyt olemaan tässä. Kiitos todella paljon kaikille teille, ihan jokaiselle teistä, jotka katsoi videon tänne asti. Te olette oikeasti kaikki ihan mahtavia. Ja kiitos massiivisen paljon kaikille uusille tilaajille, katsojille, kommentoijille, kaikille muille. Te olette kaikki mahtavia, muistakaa se. Muistakaa laittaa mun kanava tilaukseen, laittakaa ilmoitukset päälle klikkaamalla kelloa sen tilausnappulan vieressä. Silloin teette missään uusia videoita, ettekä myöskään mitään muitakaan juttuja. Mutta tosiaan huomiseen videon asti, siis Högen puolesta, morjes!